Mark Uwe Kling, Quality Land. Äänikirjan on julkaissut likekustannus vuonna 2021. Saksankielinen alkuteos, Quality Land. Suomentaja, Sanna van Leeven. Lukija, Anssi Niemi. Sinulle. Versiotiedot. Arvon lukijat, kunnioitetut, suurella todennäköisyydellä olemassa olevat maapallon ulkopuoliset elämänmuodot, hyvät tekoälyt sekä kunnianarvoisat hakualgoritmit, toivotan teille miellyttäviä lukuhetkiä tämän romaanin parissa. Teillä on edessänne tämän teoksen versio 1.6. Päivitys takaa teille kaikin puolin paremman lukuelämyksen. Tähän versioon on tehty seuraavat parannukset. Suurehkologinen aukko luvussa 2 on suljettu. Viallinen loppuhuipennus luvussa 7 on vaihdettu. Puuttuvat yritysten mainoslauseet lisätty. Yhteensopivuutta kaukonäköisille parannettu. Uutisvirta personoitu. Uutena toimintona takaisinsalaus vaikeiden kappaleiden kertaamista varten. Parannettu synkronointi lukijan ohimolohkon kanssa. Toivon, että viihdytte Kvalitsiländissä. Kalliope 7.3. Quality Land, versio 1.6 Qualityland henkilökohtainen matkauppaasi johdanto Tule sinne missä laatu asustaa. Tule Qualitylandiin. Matkustat siis ensimmäistä kertaa elämässäsi Qualitylandiin. Joko jännittää, kyllä, hyvästä syystä. Sillä pian saavut maahan, joka on niin merkittävä, että sen perustamisesta alkoi uusi ajanlasku laatuaika. Koska Qualityland ei ole sinulle ennestään tuttu, olemme koonneet tähän johdannoksi muutamia perustietoja. Kaksi vuotta ennen Qualitylandin perustamista, toisin sanoen kaksi vuotta ennen laatuajan alkua, puhkesi niin valtava talouskriisi, että ihmiset alkoivat kutsua sitä vuosisadan kriisiksi. Se oli jo kolmas vuosisadan kriisi viimeisen vuosikymmenen aikana. Markkinapaniikin pyörteisiin tempautunut hallitus pyysi apuun Big Business Consulting BBC, yrityskonsultit, jotka tulivat siihen johtopäätökseen, että maa tarvitsi ennen kaikkea uuden nimen. Vanha oli jo kulahtanut ja innoitti Gallup-kyselyjen mukaan enää vain taantumuksellisia nationalisteja, joiden ostovoimakin oli vähäinen. Sitä paitsi nimenmuutoksen myötä voitiin päästä eroon myös muutamasta epämukavasta historiallisesta taakasta. Maan armeija esimerkiksi oli menneisyydessä, tuota noin, sanotaan vaikkapa, ampunut hitusen verran maalin yli. Yrityskonsulttifirma antoi markkinointitoimisto maailman mainostajien, MM, nokkelikkojen tehtäväksi suunnitella maalle paitsi uuden nimen, myös samantien uuden imagon, uudet sankarit, uuden kulttuurin, lyhyesti sanottuna uuden maaidentiteetin.